hyvin ihmeellinen, ainutkertainen ja myöskin hyvin traaginen elämä. Laila Kanuun, hyvää huomenta, tervetuloa. Hyvää huomenta. 4 vuotta sitten olitte julkisuudessa, kun tuli hyvin koskettava oma elämänkertaan liittyvä kirja Stadin Friidu, jatkosodan rakkaustarina. Nyt torstaina se saa kantaa esityksensä sitten teatterilavalla Helsingin kaupungin teatterissa. Ennen kuin mennään tuonne teatterilavalle, niin te toimitte sotilaskotisisarina ihan Vienan Karjalassa ja siellä sitten tapasitte Sepon. Kertokaa vähän. Joo, meitä oli, aluksi oli 4 tyttöä rykmentistä, siis 3000 miehen keskuudessa. Ja sitten tytöt sijoitettiin eri pataljooniin ja minä jouduin 3. pataljoonaan, eli niin sanottuun joulupukkipataljoonaan, joka oli koottu vanhemmista miehistä, jo talvisodan käyneistä ja ihan ikivanhoista 30-vuotiaista. Ja olin siellä aluksi, jouduin nukkumaan teltassa 12 miehen kanssa. Se oli jotakin se, mutta kyllä mua pidettiin kuin pientä prinsessaa. Ja pojat keittivät teltan ulkopuolella aina korvikkeen aamulla isossa padassa ja minä sitten lähdin hevosella ja purilailla taikka reellä jommalla kummalla viemään sitä etulinjan pojille. Siellä meni sitten koko päivä ja mulla oli kaiken maailman kamaa sitten siellä myytävänä kengänpohjallisista tupakkaan ja kortteihin, kirjekuoriin, kaikkiin semmoisiin, mitä tarvittiin ja mitä pojat ei musta pystyneet muualta hankkimaan. Sitten lyhyesti, niin te rakastuitte Seppoon. Milloin se tapahtui ja mitä sen jälkeen tapahtui? Se tapahtui vuoden 1941 talvella, melkein vuoden vaihteessa. Ja me tapasimme ensimmäisen kerran, kun hän tuli hakemaan rykmentistä. Hän tuli saunomaan rykmentiin ja hakemaan viinoja ja tuli siihen telttaan, missä mä asuin näiden miesten kanssa. Ja hän kertoi myöhemmin, että hän ajatteli, että kukahan toikin pikkuinen ressukka, joka istuu tuossa lattialla kädet polvien ympärillä. Sillä tavalla me tapasimme ensimmäisen kerran. Sitten on ollut kirjeenvaihtoja. Tässä kirjassa tulee voimakkaasti esiin, että rakastutte. Hän oli komppanian päällikkö. Tulisitte myöskin kotiin. Oli hyvin tärkeää täällä siviilirintamalla puuhuollon kannalta, mutta sitten matka vei vielä Karjalan kannakselle ja sieltä Lapin sotaan. Mitä Lapin sodan aikana tapahtui? No Lapin sodan aikana niin me oltiin kirjeenvaihdossa. Meillä oli silloin jo oma koti Ylitorniolla ja hän oli sitten Karjalan kannaksella ensin ja joutui sitten, sitten kun tuli rauha Neuvostoliiton kanssa ja saksalaisia ruvettiin ajamaan pois täältä, niin hän joutui sitten Laaguksen joukkoihin, jotka aina heitettiin pahimpiin paikkoihin ja tuli sitten Pohjoisrintamalle ja siellä kaatui. Siellä kaatui. Mennään kaupunginteatterin harjoituksiin. Olin kuin unessa. Seppo liittyy nykyään joka ikiseen ajatukseen, joka päässäni liikkuu. Äsken tullessani pilkkopimeässä ruokailuparakilta. Minusta tuntui aivan kuin Seppo olisi ollut lähelläni. Suomalaiset ovat vallanneet nyt Ylitornion. Kummallista ajatella, että omat sotilaamme ovat nyt siellä. Vihdoin tulee rauha maahan. Muutamme Sepon kanssa taas yhteen. Nyt vasta alkaa oikea avioelämämme. Sota on loppu. Mitenköhän meidän sota-avioliittomme käy rauhan aikana? Se on syntynyt sodassa, keskellä levottomuutta ja toivottomuuttakin. Nyt tulee aika, jolloin sodanvaara ei ole aina peikkona vierellämme. Elämä tulee olemaan ihmeellistä. 44 syksyllä sitten Seppo kaatui. Tässä teidän kirjassa se on hyvin vaikuttava. Tulee myöskin esiin se, että silloin nuorempana siellä rintamalla
oli ollut hyvin läheinen, herkkä suhde myöskin toiseen sotilaaseen, Soiniin. Joo, Soini Mikkoseen, kapteenin ja Mannerheimin ristin ritariin. Hänen kanssaan me teimme paljon ratsastusretkiä siellä rintamaoloissa ja kävelimme metsissä ja puhuimme paljon vakavia. Hän oli hyvin tärkeä ihminen mulle. Mitä Soinille tapahtui? Soini kaatui vuonna 1944 helmikuussa. Teillä oli pieni lapsi, joka elää ei voi oikein hyvin, mutta tässä tulee itsekin vähän niin kuin sanattomaksi. Te olitte yksi niistä tuhansista suomalaisista naisista, nuorista, jotka olivat menettäneet miehensä sen tavallaan ensirakkauden rintamalle. Minkälainen paikka se oli nuorelle Lailalle silloin? No, se oli aivan kauhea paikka. Siis mä en jaksa edes muistella sitä paljon, koska se oli niin tuskallista. Elämän piti juuri alkaa ja Sepon tulla kotiin ja sitten tuleekin kenttäpapin kirje, että hän on kaatunut. Te olette ollut mukana kaupunginteatterin harjoituksissa paljon. Kuinka paljon tunnistatte? Minkälaisia tuntoja herättää, kun näette? Monta kertaa ihan liian paljon herää vanhoja muistoja. Tämä on niin todenmukaista tämä kaupunginteatterin näytteleminen. Ja musta on aivan ihmeellistä, että ne on kirjeistä ja päiväkirjamerkinnöistä saaneet tämmöisen näytelmän kasaan. Jälkikäteen onko vaikeaa arvioida? Teillähän on sitten tullut uusi elämä jo pitkään Risto Kanuunin kanssa, joka on ollut mukana paljon. Teillä on oikolukemassa kirjaa ja näin poispäin. Tietää teidät tarkkaan kuin oman kirjansa, oman elämänsä. Uskotteko te, että rakkaus, joka syttyy sotaolosuhteissa rintamalla, on selkeästi toisenlainen kuin että ihminen rakastuu rauhanoloissa? Kyllä se on. Kun on kuolema koko ajan päällä, niin kyllä se on erilaista kuin rauhanoloissa. Kaikki on toisenlaista silloin. Te kävitte päivittäin etulinjassa, näitte kovia juttuja. Oliko teillä koskaan sisäänrakennettuna, että jonain päivänä voisi tulla tieto sotilaspapilta, että Seppo on poissa? No semmoisen ajatuksen mä pyrin työntämään pois ajatuksistani, koska se oli liian kovaa ajatella siihen aikaan. 4 vuotta sitten, kun te sitten kirjan muotoon näitä päiväkirjoja teitte, mikä laittoi teidät tekemään niin? Miksi halusitte kirjoittaa sen? No se on taas jo pitempi juttu. Kaikki on sattumaa. Mä yhtenä päivänä näin lehdestä, että Suomen sota-arkisto ottaa sota-ajan kirjoituksia, runoja, päiväkirjoja ja kirjeitä sinne tutkijoitensa tutkittavaksi. Ja minä menin sitten, mulla oli iso laukullinen näitä yli 300 kirjettä ja päiväkirjaa, vein sen sinne. Ja siellä sitten yksi tutkija katseli niitä ja sanoi, että hän ottaisi heti nämä nyt ja tutkittavakseen. Mutta mä en raskinut antaa niitä kirjeitä. Mä sanoin, että mä menen kotiin ja kirjoitan teille kopiot niistä. Ja niin mä menin kotiin ja rupesin ensin kirjoittamaan sähkökirjoituskoneella, kunnes mun poikani toi mulle sitten tietokoneen, jolla se kirjoitus kävi hyvin. Ja kun mulla oli sitten yli 600 A4 arkkia valmiina, niin eikös vaan sattumalta taas osunut silmiin, että Espoon kulttuuritoimisto halusi pöytälaatikkokirjoittajien kirjoitelmia ammattikriitikoitensa arvosteltavaksi. No minä kuljetin sen sitten koko tämän pinon sinne kulttuuritoimistoon ja vähän ajan kuluttua sieltä soitti Ritva-Liisa Piiljärttä, joka sanoi, että hän haluaa tavata minut. Ja hän ehdotti sitten, että eikö tätä voitaisiin kustantajalle tarjota. Sitten siitä tehtiin myöskin äänikirja, joka valittiin sinä vuonna parhaaksi sellaiseksi. Laila Kanuun, kiitoksia todella paljon käynnistä ja päätetään tämä haastattelu kuuntelemalla vielä hetken, mitä nuori Laila puhuu.